No niin, ja täällä taas World of Warcraftissa. Edellisestä kerrasta on aikaa, etenkin kun edellinen nauhoitus meni täysin päin mäntyä. Eli niin kuin pelailin sellainen puolisentoista tuntia, ja tämän jälkeen niin kuin, no, filmi oli yksinkertaisesti korruptoitunut. Mutta tässä, no, noin 7 tasoa on mennyt. Oon täällä Red Ridge Mountainsissa. Viimeinen niin kuin tallennettu video tosiaan niin kuin jäin tänne näin niin kuin Lochmodaniin, päädyin sinne ja tämän jälkeen on tullut käytyä myös toisella mantereella, mutta sitten palasin tänne tosiaan niin kuin nostamaan tasoja tosiaan tästä näin ja tämä on pyöritty. Seuraavaksi pitäisi lähteä taas niin kuin etsimään lisää tehtävää muilta tasoilta, muista paikoista. Mä tuossa viimeksi pelailin, lähdin edessä olevaa tietä vasemmalle, ja sieltä tuli 20 örkkejä sitten vastaan, jotka tappoi mut aika tylysti. Eli World of Warcraft Classic, sä et levuta tiettyä tasoväliä yhdellä alueella, vaan tää on mielenkiintoista. Se on tietty tasoväli tällä alueella, mutta sä et saa tarpeeksi kokemusta, että sä pääsisit sen tasovälin kokonaan. Joten sun täytyy periaatteessa tässä sahata useamman paikan välissä. Westfallissa kävin, Dunmorgoista juostiin läpi, palailin sinne tekemään questeja, ja Lochmodanissa on myöskin tää puoli tehty, myöskin sitten tuolla lännessä. Eli niin kun, tässä joutuu ihan eri tavalla asennoitumaan pelatessa tätä peliä. Eli kaikkia questeja sä et voi tehdä. You need something? Okei, tää haluaisi, että me niin kun haetaan safe travels. Kalaa. Hey there. Toinenkin tehtävä. What can I do for you? Ja mulla voi olla 20 tehtävää aktiivisena. Have a good one. Maksimissaan. Katsotaas nyt 13 questia tällä hetkellä. Se on niinku toisella mantereella toi Dark Shore, että periaatteessa ihan turhaa. Ja tässä nyt myös näkyy, että mikä mun taso. Mun taso ei ole riittävä, se on keltaisella toi questin. Niin kuin. Ja nyt tässä alkaa näkyä. Mä otin ton vastaan äsken. Tää laite sanoo, että sulla ei kuule poika riitä tasot. Ton voisi tehdä. Piti viedä kukki. Nyt mun täytyisi vaan niin kuin miettiä, että missähän se herbalisti on täällä. Ja tässä ei ole välttämättä mitään apuja. Tässä pelissä et edelleenkään näe kartasta, että missä se on questi. Niin se pitäisi palauttaa. Sotilas halusi, että mä viedän vaimolle kukkia, mikä on ihan söpöä, mutta tää päähenkilö tässä on tällainen, ja täällä on joku tyyppi. How are you? Mä kuvittelisin, että tää saattaa olla kyllä aivan liikaa. See you around. Sitä ehkä toivoisin, että tässä heti tehtävästä näkyisi, että kuinka minkä tasoinen se on, koska muuten se mä joudut katsoa tätä tasolista. Tuotakaan en pysty tekemään. Missähän täällä olisi kukkakauppias? Mennään tonne pakkoon. Joo, ja täällä on tosiaan niinku Halloween menossa, niin on koristeita oikealla puolella. Ympärinsä näitä ne Halloween koristeita. Ja tää on itse asiassa niinku kans aika lailla hauska ilmiö, että tämä sama idea on sitten kaikissa muissakin fantasiapeleissä niin kuin sitten toteutettu, että paikka näyttää vähän erilaiselta niin kuin jouluna ja Halloweenina. Noin, mä sain kukkia. Be careful. Sitten se piti jollekin viedä.
sille. Ja tossahan se näkyykin itse asiassa kartassa. Eli niin kun tää on osa peliä, eli noin niin kun kelle sun pitäisi palauttaa se tehtävä, niin ne kylläkin näkyy, kun sä oot ihan lähellä. Se, että mitä täällä näkyy, tää on itse asiassa lisäosa. Mä oon pari lisäosaa tähän hommannut, eli jos mä löydän mineraalisuonen, niin tää peli merkkaa sen sitten kartalle, että olen löytänyt sen. Mä tiedän sitten tulla hakemaan myöhemmin. Good day to you. Sepä hommia on tässä kanssa tehnyt. Yrittänyt kasvattaa tuota noin taitoja. Ja se tietysti vaatii mineraaleja ja se on huomattavasti parempi juttu, jos mä oikeasti pääsen niin niitä mineraaleja itse etsimään. Silloin ei tarvitse ostaa mitään niin kuin tuota pörssistä. Have a good one. Sitten oli joku, joka halusi kalaa. Spotted sunfish. Joka ei tietenkään... Mua hirveä määrä romua kyllä. Joo, täytyis nää romut vielä pois kanssa. En rupee mitään yrittämään. Mä oon tehnyt sitä, että se oli ihan hyvää kalaa kyllä. Saa hyvin helttiä takaisin tuosta kalasta. Niin mä oon tehnyt sitä, että mä oon myynyt noin mun tota noin niinku ylimääräiset tota noin niinku kamat, mitä mä en pysty itse käyttämään. Niin. Ihan vaan niinku huutokaupassa. Täällä on pelaajien niinku toi pyörittämä ekonomia. Ja tosiaan niinku osta halvalla ja myy kalliilla osa tätä peliä. Ja reppuja on tullut kanssa ostettua. Nyt jossain tuolla päin on mullokkeja, niin mennään etsimään. Se on keltaisella. Jos me ollaan niin kuin hyvin... Mikä toi? 25. Joo, enpä taida mennä niin kuin häiritsemään. Mulla on ihan kohtuulliset kamat nyt, mutta ne on taas niin kuin taso... No nää on aika roskaa. Tasoja pitäis pikkuhiljaa taas päivitellä. Mä oon ihan ostanut kaupasta. Näitä nimittäin, niin nää vaan ei yksinkertaisesti tipahda niin hirveen nopeesti. Sä et saa niinku... kamoja kerättyä noita noin niin hirviöiltä, mitä mätellään. Niin. Jos näin tässä tuulis yks kerrallaankin kuun, niin vähän kyllä pieleen. Siinä oli se, kun se velho alkoi pommittaa, niin tämän jälkeen niin ei ollut hirveästi vaihtoehto. Olisi melkein siinä vaiheessa kannattanut lähteä juoksemaan vaan. Moro. Toi on tuommoista niin yksi kerrallaan yrittää sieltä tarkkaan ampua niitä vastustajia pois. Jos ei oikein niin tasot riitä, eikä tässä oikeastaan riitäkään. Siis se on tommonen kimppakiva tappaa hyvin nopeasti.
ovesta auki ja sitten vaan menoksi taas. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Ay ay ay. Avataanko? Joo. Nyt tuntuu vähän turhan kovilta nyt. Toi niinku perääntyminen ei ollutkaan hyvin suunniteltu. Näin pääsi käymään. Siinäkin tässäkin on se, että sulla se ei ole mikään 100% mahdollisuus, että jos sä tapat murlokin, niin siltä tipahtaa sua. Eli tässä pelissä on jo käytössä se, että jos sulla on tietyillä alueilla todennäköisemmin tipahtaa tietyt. Mutta se ei ole täysin varmaa, eikä sulla myöskään täysin sattunut. Kiertään tuolta toistuvalta ja katsotaan sitten, että miten tosiaan, koska noita muita murlokkeja. Tääkin olisi välillä aina helpompaa muiden pelaajien kanssa. Niitä ei välttämättä ole niin paikalla. Tätä tuu voidaan koskaan pommittamaan. Sillä on siivet ja se osaa heittää tulipaloja ja minä en. No saisin noilla. Saisin lisää panssaria kyllä. Ah, siinä on toinen pelaaja. Hyvällä säkällä se on. Samankoisesti itseasiassa tekemässä. Se tekee jotain. Hyvä. Mobility isn't ready. Need more rage. It's too far away. Not ready yet. Need more rage. Not enough rage. Vähän tuo stansi, kun tää on aika hyvä. Jos lukee tosta noin, niin mitä tästä stansilla saa.
Ainoa vaan, että ne käy mieluummin sun kimppuun vastaan sen, mutta se on pieni juttu, jos... Kun sitten jos me pelataan niinku porukassa, niin mä voin vetää niinku hirviöiden hyökkäykset puolen. I need to get closer. Joo, enää lähtee kärrykkäin myös. Tuolla on hirveet hyvät panssarit. Yksi kala. Se on kyllä kuollut. Nää. Siinä on semmonen... Ikävämmän näkönen taistelu. Need more rage. Not enough rage. Joskus pelaajat on sulla kiistänyt, tulee apua. Se on niin tyhmää, kun joutuu kävelemään niinku paikkaan, missä kuoli. Niin. Taaskaan muuten katsellut tuota mun osumaa. Vähän ehkä huolimattomuutta kanssa. Sen takia tulee kuoltua, koska tää on vähän arvottomaa. Not enough rage. Hyväs tauko. Need more rage. Oi, nyt se. Ehti kuolla. Tässä poimitaan noita sitä mukaan kun näissä ihan reilua peliä. Sitten kun niitä on kasa jossain, niin sä et lähe, halua yksin lähteä sitä niin tavallaan. Tietysti jos saat hirveen isot semmoinen pieniä, niin siitä vaan. Siitä ei sitten ole hyötyä hakata pienempiä. Vaan ainakaan samassa määrin. Niiltä tipahtaa semmoista tavaraa, mitä sä pystyt käyttämään. Ja vähän mitättömämpi toi noin toi. Kokemus, eli nyt oma 20 ja tuolta tipahtaa kuitenkin itseään pienempää, eli 12 tasoinen panssari. Tuo voi myydä, mutta niin not ready yet. Not enough rage. Need more rage. That ability isn't ready. Jos ei olla ryhmässä, niin se saa pitää, joka on eniten tehnyt vahinkoa siihen. Ja me ollaan paukkutaitoja, mutta niin se ei välttämättä sitten ehdi tehdä tarpeeksi vahinkoa, että se olisi joku minun tappona pidettävä. Not enough rage. Need more rage. Not ready yet. Täytyy tyhjentää seuraavaksi ja
mitäs muuta. I can't do that. Kova nähmä varmaan sanois lapsille, että tää on ihan hirveen väkivaltainen peli, koska siis tässä aika paljon tehtävät on mättelyä juu. Tässä tarvii huomattavasti enemmän kuin mitä päätä päin näkee, niin tappaa. Jos on huono taktikoimaan, niin kun ollaan havaittu, niin tulee rangaistus, joutuu kävelemään. Need more. Not enough rage. Need more rage. Joo, tää on sitä grindaamista. Se on se työosa tästä pelistä. Täytyy hakea sitä paljustaa. Tähän meni tuonne järveen tappelemaan noita vastaan. Tippuu tää kannapästi. Tässä vaan täytyy olla vähän. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Jos se toimii, niin se on need more rage. That ability odottaa, että apuna ryhmäytyminen kannattaa. Need more rage. Tuo lähtee ulkalainen perä. Isn't ready. Need more rage. Slimy scaly. En kyllä tiedä mitä noi slimy scaly on. Varmaan vaan myyntiin tai jotain. Mm.
täytyisi varmaan selvittää, että mikä on se logiikka, millä noin peleissä. Jossain peleissähän se on, niin kuin, riippuu siitä, että paljon tässä on pelaajia pyörimässä, niin mä en tiedä näin oikeasta pelistä, että tässä on se tietty numeroarvoa on säädetty, että mä en ole myöskään saanut tappua näistä. En tiedä, onko nyt vuotanut kuiviin tai jotain ja se ei mukaan ole tappu. En tiedä. Tuosta tuli äsken ainakin niinku selkeästi tukeminen velho, niin Not enough rage. Jo alun jälkeen nyt tää menee paremmin, mutta muita pyörimässä. Ryhmä pyörätkäs. Joo, mä tykkään tosta, että pystyy sukeltelemaan täällä vesistöissä. Siellä on itse asiassa jotain niinku voi löytää hyvällä. Not enough rage. I need to target something first. I can't do that. Not ready yet. I can't do that yet. Not enough rage. Need more rage. Sanoin, niin harvinaiset tippui tai oikeasti hyödyllistä, mutta onko siitä mulla ei ollut tarvetta. Olisiko mulla pankissa tosiaan niinku sinne jätin laukun. Tuon saa myyä taas kerran muille pelaajille, jotka kaikki haluaa mahdollisimman paljon inventaariota. Need more rage. Joo, eli ei välttämättä tipahda sulle sellaista tavaraa tästä pelistä, mitä tarvitsis. Inventory is full. Juuri näin. Se on täynnä. Tullaan aika lähellä tota voittoakin. Tässä sit laitetaan voiteltua. Tätä ei voi myydä, mutta muut on semmosia, että ihan hyvin myydä tosiaan. Not ready yet. Vapaalla markkinoilla nää tavarat, mitä yksinkertaisesti tarvii. I can't carry anymore. Kala vielä. No.
That ability isn't ready yet. Inventory is full. Yeah. Nyt on kalat mukana. Not enough rage. Sitten vaan takaisin Lakeshireen ja palauttaa pari tehtävää ja tämän jälkeen vois Stormwindiin juosta, päästä eroon ylimääräisistä kamoista ja sitten suunnata kohti uusia seikkailuja. Taidamme vaihtaa siis maisemaa. Joo, tämä meni aika näppärästi, kun oli noita muuta pelaajia tuossa vetämässä niin sanotusti tulta puoleensa. Tuossa vasemmalla niin noita arnikotkia, ne on niinku ilmapusseja. Täytyykin näyttää, miten niillä pääsee eteenpäin. Tuli niin joku tehtävä. Se kuollut pelaaja vasemmalla. Need help? Okei, se haluaa, että mä tapan örkkejä. Go with honor, friend. Aivan liian kovia. En nähdä. En suostu. Hello. See you later. Good day to you. Safe travels. No, täytyy nyt tehdä vähän kaikki roskat pois, pitää myydä. Good day to you. Menee, mutta sitä menee niin pienellä hinnalla. Ei maksa vaivaa. Et se on just se, että niinku, joo, tätä menee hyvin paljon tätä liinavaatetta. Näin edespäin. Nyt saattaa olla. See you later. What can I do for you? See you around. Nyt tehtiin vähän lähinnä siitä, jota aseitakin niin kuin mieluummin pistää sen sillä, että pelaajat voi ostaa, koska ne saattaa todennäköisesti maksaa suurempi tarve ja sitten maksaa sitä enemmän. Ja kääpiöiden tapa kalastaa ampua pete. Have a good one. Joo, tässä lukee soul bond. Eli toi tarkoittaa sitä, että sitä ei voi antaa toisille pelaajille.
joten toi täytyy, en käytä itse asetta, joten niin toi täytyy vaan myydä pois. Hey there! Joo. See you around! Ehkä se on semmonen mitä joku tarvii. Lähinnähän se on kyse niinku tosta. Kuinka halvalla sen saa. Joo, sitten niin voitaisiin kävellä. Mutta mä en nyt vaan tunnu sitä, että haluaisin kävellä. Joten mieluummin sitten lennetään. Joten tulee nähtyä tää ilmapussin toiminta. Eli ideanahan on se, että sun täytyy löytää se toinen paikka. Eli päätepiste pitää tietää. Ennen kuin voi niin hello. Tilata ton noin. Ja sitten tää maksaa. Elikin 2 hopeita. Silti. Ja tätä tulee käytettyä. Mut tää lentää sen koko matkan. Eli ei tää nyt ihan niin välitön tää siirtyminen ole. Ei ole välitön tai on myöskään ilmainen. Turvallista täällä on. Tää on kyllä. Mutta näin edespäin. Tätä hirveen usein tuu tehtyä. Juuri siitä syystä. Hevosen kun sais. Odotellaan 40 tasoa ja sitten sitä, että saa semmosen järjettömän rahavuoren kerättyä niin kuin sen ostamiseksi. Enemmän noita tulee tuppaisi tulemaan mulle niin ihan mun löytämiä kamoja myymällä. Että niin se on ehkä toinen. Mutta kaiken kaikkiaan, niin kyllä tässä näkyy se, että vähän vanhahtavat grafiikat, mutta ne on yllättävän hyvin kestänyt aikaa. Etenkin uusien shadereiden kanssa, niin tämä näyttää ihan kiva. Olen saattanut mainita asiasta aikaisemminkin. Ja siis yksi YouTube-video pohti sitä, että miksi ei niin kuin pelaajien omia taloja ole tähän World of Warcraftin klassikkiin ikinä tehty. Ja syy ilmeisesti oli se, että Blizzard halusi, että nämä pelaajat niin kuin pysyy samassa paikassa. Tänne ne niin kuin tapaa toisiaan. On julkisia paikkoja, missä ne näkee toisiaan. Eli kaupungit tuntuu kansoitetulta. Et sitten jos olisi jokaisella oma pieni talonsa, niin siellähän olisi tietysti melkein kaikki palvelut todennäköisesti päivitettävissä. Että ihmiset ei niin tapaisi toisiaan. Se on niin kuin jonkinlainen porukka tällä hetkellä. Niin. Tähän on tekemässä. United Exiles. On nää ratsastuskilpa. Saattaa muuten olla. Tällainen menossa. Mutta olin pistämässä tavaraa myyntiin. Uutokapa talo. Tällä hetkellä ei ole mitään myynnissä.
Eli mitä mä tässä teen, niin... Eli on niinku aloitushinta, kuinka kauan se kestää, ja sitten niinku tuolla buyoutilla sen voi ostaa. Se näkee muuten, kuinka paljon näistä sitten otetaan. Nämä kaikki kilpailee toistensa kanssa. Mä oon yleensä ollut siis silleen ihan sillä, että kunhan saa myytyä. That's bound to me. Tässäkin näkyy, että niinku noita hintoja. Tästä kyllä hirveesti saa. Vähän ehkä turha kanniskella mukana. Ensimmäinen kerta kun mä löydän tämmösiä näin, niin... Kyllä niistä siltikin voidaan pyytää ihan kohtuullisesti. Mä oon hirveen iso taso, ei... Mä vittis pyytää hirveitä summia niinku alhaisen tason niinku kamoista, koska alhaisen tason pelaajilla ei välttämättä ole rahaa. Niitä on ihan turha pyytää siis niinku valtavia summia. Tai valtavia. Mut siis myöhempien pelaajien niinku. Vähän alkua. En varsinaista polkumyyntialue, mutta niin... Taas oikein kivaa tuulta. Ei löydy. Sitten otetaan niin vanhanet meissi. Määritellään toi taso. Katsotaan mitä täällä on. Lähtöhintaa 13.
toistaa. Tää on huomattavasti... Tää on niinku suunnilleen samantasoinen. Huomattavasti 25. Jotkut on ihan pähkinöissään tästä näin niinku tavaroiden myymistä, niin tästäkään kyllä hirveästi saa. Joo, huomatkaa. Huomatkaa tämä. Mä myyn siis questeihin liittyviä tavaroita markkinoilla, mikä ei ole onnistu ihan kaikissa peleissä. Täällä on taas niinku... Tuntuu vähän ehkä huijaukselta. Tommoneen. Jos kysytte, että mistä mä tiedän nämä hinnat, en tiedä, vedän hatusta. Okei, mistä ostaa? Okei, tämä voi myydä. Selvä. Jos se myy, ei haittaa. Ei haittaa minua pätkääkään. Okei, eli tuon... Tämä kaas niinku... Kymppi. Tää oli 13. Säästöön tai menee säästöön.
Taisikohan tästä mitään. Otetaan nyt, että joku voi tuotakin tarvita. Flask of oil. Viimeksi kun myynnin toi meni. Tää on kyllä tän quest kamaa. Tosiaan niinku opettajalla porukkaa muuten. Tapahtuma, mistä mä en tiedä mitään. Eikä. Tässä on postilaatikko. Kyllä, sinun postisi tulee postilaatikkoon. Expired. Successful. Joku on nostanut kiven. Selvä. Täällä on tavaraa, ne saa olla tuolla. Mä en nyt tähän hätään pistä niitä myyntiin. Good day to you. Eli tosiaan niinku kaikki pankin tila on tässä näkyvillä. Tänne voi pistää isompia kasseja. Eli noin. Nyt mulla on enemmän tilaa pankissa. Mielestäni tulee mutta totta. Tuota keräile. Pääsin harjoittelemaan. En kyllä tällä mitään tee. Tää vois antaa jollekin aloittelevalle pelaa. No vois tulla pois. Tarvitsee. Safe travels. Siinä on tosiaan mainoksia sun muuta. Ölympölyä. What are you looking for? For the Alliance. Ei korjannut kamoja. Enkään nyt korjaa kamoja. Miksäs täällä on tyyppi, joka oikeesti korjaa kamoja? Looking for something specific? Safe travels. Light be with you. No, tämä löydän. Light bless you. Henkilön, joka korjaisi kamoja. Mm.
Seuraavaksi olemme lentämässä jonnekin, mutta ennen sitä kuulkaas mun täytyy tarkistaa, että onko niinku nauhoitus oikeasti toiminut. Tässä on pari kertaa tapahtunut semmoinen ikävä kämmi, että ei ole tapahtunut. Joten... Noin.